No moi! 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 Eikö me käydä peremmälle? Kiitoksia, mepä tullaan. No niin Juho, lämpimästi tervetuloa tänne Ihmeiden Iisalmeen sekä meidän koeasukkaaksi, että ylipäätään töihin ja nauttimaan kesästä. Sen lisäksi, että sä viihdyt sekä töissä Normetilla, että täällä sun tukikohdassa Petterin kulman koeasunnossa, jonka YSAOn opiskelijat on teidän toiveiden mukaan remontoinut, niin me toivotaan, että sä saisit tästä kesästä Iisalmessa ja tienoilla myös sun vapaa-ajan kannalta kaiken irti ja nauttisit elämänmakuisista elämyksistä meidän vapaa- ja harrasteiden parissa. Niin, tervetuloa Juho Iisalmeen myös kulttuuri- ja vapaa-aikapalvelujen puolesta. Me on koottu sulle tämmöinen elämäni kunnossa harrastuspassi, jossa on joitakin meidän kulttuuri-ihmeitä ja myös liikunta-ihmeitä. Toivotamme elämyksellisiä ihmeellistä koe Iisalmi kesää 2021 ja unohtumattomia hetkiä harrastamisen parissa. Kiitos paljon, että kuulostaa kyllä tosi hyvältä. Mä kiinnostuin hakemaan nimenomaan Normetille sen takia, että heillä oli tuonne mielenkiintoinen kehitysprojekti, mihin haki just opiskelijaa kesäksi töihin. Ja tuommoisiin kehitysprojekteihin niin harvoin on tämmöisiä niin kuin kesäpaikkoja tarjolla, niin halusin sitten lähteä kokeilemaan, että pääsisikö sinne töihin. Ja Normet vaikuttaa muutenkin semmoiselta yritykseltä, missä voisin sitten ihan valmistumisen jälkeenkin työskennellä, niin tuommoinen kesätyö siellä niin olisi hyvä tapa tutustua siihen yritykseen ja pääsis näkemään, että minkälaista siellä on työskennellä. Ja Iisalmi vaikutti myös viihtyiseltä kaupungilta ja sitten tietenkin tämä koeasumisprojekti niin oli kiva lisää ja tämmöisiä harvoin näkemissä. Niin. No tosi hyviä, että täällä ihmiset vaikuttaa tosi mukavilta ja Normetillakin otettu tosi hyvin vastaan ja se tulee semmoinen tunne, että oikeasti niin kuin he tykkää siitä, että on tullut uusi työntekijätalo ja kaikki työntekijät on siellä ollut tosi ystävällisiä ja yhteistyö on toiminut tosi hyvin eri osastojen ihmisten kanssa. No ehdottomasti yksi tärkeimmistä asioista on tietenkin se, että täältä löytyy tosi paljon kansainvälisesti toimivia ja menestyneitä yrityksiä ja sitä kautta paljon työpaikkoja. Ja sitten täältä löytyy myös paljon vapaa-ajan aktiviteetteja, että on monipuoliset liikuntamahdollisuudet, luontopaikkoja ja sitten upeat vesistöt tuossa ympärillä kalastukseen ja veneilyyn. No me tykätään Katrinkaan liikkua paljon luonnossa, niin tämmöiset luontokohteet tässä lähialueella ainakin tulee käytyä. Et ainakin tuolla jyrkällä Volkin polku on noussut semmoisessa mielenkiintoisessa kohteessa. Sitten tietenkin nämä ympäröivät vesistöt, että varmasti tulee tutuksi. Sitten totta kai nämä paikalliset kahvilat ja ravintolat. No joo, mä oon saanut Normetista semmoisen kuvan, että se on mielenkiintoinen tuommoinen kasvuyritys, jossa niin kun halutaan koko ajan kehittyä ja nähdään tulevaisuus valosana. Ja olisikin mielenkiintoista päästä osaksi sitä kasvutarinaa pitemmänkin aikaa ja olla mukana kehittämässä sitä yritystä eteenpäin. Ja kyllä tämä Iisalmikin vaikuttaa semmoiselta alueelta, jossa me viihdyttäisiin pitempäänkin.